Hei, tässä on Jamal. Minä olen keksinyt muutama uutta tapaa tuottaa sähköä, eli puhdasta energiaa ilman polttoainetta, vihreitä energiaa. Mulla on useampia tapoja ja mä oon luokitellut niitä tapoja 3 eri luokkaan. Luokka A, luokka B ja luokka C. 2 tapaa A-luokassa, 3 B ja C, C 3. A-luokassa nämä luvut tieteellisessä yhteisössä pidetään mahdottomana, mutta jos minä esitän niitä, niin se mahdottomuus häipyy eikä ole enää mitään mahdotonta. Kuitenkin puhutaan nyt tästä alimmasta luokasta, mitä minä nyt tuon esille, joka on niistä niin kuin alin, mutta kuitenkin tämä minun alin luokka on parempi kuin nykyään käytössä olevat vihreän energian tuotantomenetelmät, jotka on tuulienergia ja sähköenergia, jotka eivät ole jatkuvia, vaan ovat riippuvaisia säästä. Tämä minun tapani ei ole riippuvainen säästä, vaan se on jatkuva 24 tuntia päivässä, 7 päivää viikossa ja ei ole riippuvainen säästä. Joten tämä minun alinluokka on tehokkaampi kuin nyt nykyään käytössä olevat uusiutuvan energian menetelmiä. Tämä menetelmä on vesimenetelmä, vesivoimalaitos. Klassiset vesivoimalaitokset ovat tämän näköisiä. Niihin menee vuosikymmeniä ja miljardia rakentaa tällaisia patoja. Ja nämä padot aiheuttavat ympäristöhaittaa, koska kun niitä rakennetaan, niin nämä vedet takana vievät enemmän tilaa ja maatilaa menee ja sitten jos se hajoaa, kuten on käynyt nyt Libyassa ja nyt just tuolla Aasiassa, niin ne aiheuttaa vaaraa. Suurta vaaraa, kun ne hajoaa, niin ne aiheuttaa tulvia ja niin poispäin. Minun ratkaisussa ei ole tällaista. Se on nopeampaa rakentaa riippuen pisteestä. Jossain muualla niin se on nopeampaa ja ehkä jossain muualla niin se on yhtä hidasta, mutta siinä ei ole sitä vaaraa. Eikä siinä eliöt haittaa eikä maaperä kuluu eikä mitä vastaavaa, mitä nämä klassiset aiheuttaa. Miten se toimii? Puhutaan alussa, miten vesivoimalaitokset tuottavat, miten tämä formula, eli yhtälö, miten se toimii. Se saadaan yksinkertaisella kertolaskulla. Kun kerrotaan kaikki nämä elementit keskenään, niin saadaan sen teho, sen vesivoimalaitoksen teho. Ja se menee sille, että tiheys kertaa vesivirtaus kertaa maan vetovoima, joka on 1G, ja sitten korkeus A pisteestä pisteeseen B, eli tämä korkeus tästä näin, tästä A ja B, ja paljon se korkeus on, niin tämä on se kerroin. Ja sitten tehokkuus, koska teoreettinen ei voi saavuttaa 100%, niin kerrotaan, vähennetään muutama prosentti tästä. Nykyään on aika tehokkaita nämä laitteet, mutta kuitenkin me lasketaan 15% tehokkuus, vähennetään 15%. Tässä esimerkki laskenta. Jos meillä on korkeusero 110 metriä, niin kerrotaan kaikki nämä elementit keskenään, niin saadaan 780 kilowattia tehokkuudesta. Miksi tämä korkeus? Me saatiin sen tältä esimerkiltä. Näsijärvi. Näsijärvi on järvi Vantaalla ja se on noin 100 metriä meren veden pinnasta. 100 metriä korkea
merenveden pinnasta. Okay. Ja sitten Vantaanjoki, joka on Tammistossa, on noin 10 metriä meren pinnasta korkea. Ja miten tämä minun ratkaisuni toimii? Se toimii sillä tavalla, että hyödynnetään vesitornia. Vesitornit ovat tällaisia torneja, joissa säilytetään vettä. Ja sitten kun siihen pumpataan vettä, niin koko kylä tai kaupunki voi saada omat vedet vetovoimalla. Eli samalla menetelmällä käytetään samat elementit, niin saadaan vesi kulkemaan asuntoihin ja saadaan painostettua vettä. Okay. Ja se menetelmä menee sillä tavalla, että rakennetaan vesitorni korkeammasta vesipaikasta. Eli Näsijärvi, joka on 100 metriä korkea merenveden pinnasta. Jos siihen viereen rakennetaan 20 metriä korkea vesitorni, tällainen vesitorni, niin yhteenlaskettu korkeusero on 110 metriä. 100 plus 20 minus 10, 110 metriä. 110 metriä, kun lasketaan, niin me saadaan tämä 780 kilowattia. Okay. Ja sitten tämä on se tehokkuus, vesivoimalaitoksen tehokkuus, 780 kilowattia tässä esimerkissä se on tämä. 780 kilowattia miinus se energia, joka menee veden pumppaamiseen siihen vesitorniin. Ja paljon siihen menee energiaa, käytetään sama kaavake, mutta käänteisesti. Ja se tehokkuus lisätään vara 15% päällä, koska se on käänteinen. Eli me saadaan aika paljon varaa tähän näin, koska on laskettu tuohon noin tehokkuuspudotus ja tässä on myös laskettu tehokkuuspudotus. Mikäli tämä vesipumpu pumpaa vettä 20 metriin, niin tarvitaan 225 kilowattia tehokkuutta tämän määrän pumpaamiseen, ja joka on sama 1 kuutiometri sekunnissa. 1 kuutiometri sekunnissa. Mutta koska se pumpaamisero on 20, niin me saadaan lopputuloksiksi 555 kilowattia, joka on se lopullinen teho. Mitä tämä tarkoittaa? 555 kilowattia. Eli mikäli tämä vesivoimalaitos toimii 1 tunnin verran, niin saadaan 555 kilowattituntia. Ja mikäli vuodessa on 8760 tuntia, ja jos kerrotaan sen tehokkuudella 5 tämä kertaa 555, niin mitä me saadaan? Me saadaan noin 500 000 kilowattia tuntia. Saadaan noin 500 000 kilowattia, noin 5 miljoonaa kilowattituntia, eli noin, jos hinta olisi 0,1 euroa kilowattitunnilta, niin sen vesivoimalaitoksen tuotto on noin 500 000 euroa vuodessa. Se ainoa ongelma, ja jonka vuoksi tämä on luokiteltu C-luokkaan, ja jonka vuoksi niin on tämä pituusero 218 kilometriä Tammistosta Näsijärveen. On muita esimerkkejä, jonka pituus on paljon pienempi, mutta me käytetään tämä esimerkki. Jos me katsotaan se vesipumpu, joka pumppaa Näsijärvestä siihen vesitorniin, niin se on tällainen pieni, ei kovin iso eikä kovin kallista.
noin 700 €. Okay. Ja sen virtaus on 1 kuutiometriä sekunnissa. Jos me käytetään 10 kertaa suurempi vesipumppu, niin me saadaan sen, koska tämä on kertolasku, kaikki kertaa kaikki. Niin jos on 10 kertaa tämä virtaus on 10 kertaa suurempi, niin kaikki 10 kertaistuu ja lopuksi me saadaan tämä 10 kertaistua, eli 5 miljoonaa. Ja jos me saadaan 10 sellaista, 10 sellaista iso pumpua, eli kerrotaan 100, niin me saadaan noin 5 miljoonaa kertaa 10, 50 miljoonaa kilowattia, eli 50 megawattia kertaa 10, 500 megawattia. Okay. 500 megawattia, jos tällaisia rakennetaan 10 kappaletta, niin me saadaan 5000 megawattia. Ja koska tarvitsee rakentaa vain yksi putki, niin näiden kun halutaan lisätä, niin se ei ole enää iso projekti. Alussa se on vain iso projekti, koska pitää rakentaa nämä putket pitkällä, koko moottoritien pitkin. Mutta sitten kun halutaan lisätä voimaa, lisätä tehokkuutta, niin tarvitsee vain lisätä näitä torneja ja tarvitsee vain lisätä näitä pumpuja ja mahdollisesti voidaan lisätä myös korkeutta. Ja tässä on nämä yhtälöt, yksinkertaista fysiikkaa, kaikki kertaa kaikki. Ja jos on 110, näin paljon. Ei tarvitse odottaa hyvää säätä, ei tarvitse odottaa energiaa ja ei tarvitse tuhota luontoa eikä ilmastoa. Kiitos.